Jossain sentään 100 jotain. Joo, 100 jotain. Joo, ihmetellään, voit tota kokeilla uudestaan. Ja sillä välin, kun se latautuu, niin me voidaan ihmetellä, että jostain syystä toi lukija, niin se vähän niin tunnisti tuosta kortista, että onko etuasiakas vai ei, vaikka sitä ei ole kyllä mun mielestä yhdistetty, enkä ole antanut yhdistää sitä siihen. Sieltä tuli vaan semmoinen blip ääni. Ja hei, nyt me voidaan laittaa vähän ääntä lisää. Katos, kun antoi heti alkuun, tosi hyvä homma. Vapaa pelejä. Verran, kun sä saisit itse käynnistää näitä vapaa-pelejä. No se on vähän joo. Eikö ne tajua, että ihmiset tykkää, ketkä pelaa näitä asioita, tykkää painella? Joo, se voisi antaa vielä aika melkein. Olisiko sieltä tullut sitten vielä lisää 6? Ois varmaan. 2.50 on vapaa peli voitu, että tein kovin... Kato, nyt se antoi lisää vapaa pelejä. Se voisi nousta se, mitä voit... Noin kertoimet, mitä saa, mun mielestä. Jos on enemmän jo enemmän. Ehkä ei tää nyt ihan niin tyhmä peli oo. Vaelija tuli kakkoseen, eikä ees silti. Antanut. Nyt se voisi antaa vielä lisää. 9 on tossa vapaa peli voitot. Joo. No, 9 tuli. Aika hiljasta silleen, kuitenkin niinku 12 vapaa kiekkaa. Joo. Tämä varmaan ihan turha pelata enää. 26 on taulussa nyt. No niin, tota voisi tuppata. Kyllä se täti tulee. Ei käy edes lähellä. Ei edes lähtenyt. Joo, se lähti aika niin kuin hiljalla. Hiljaa tota noin niin. Mä voisin ottaa tuplata ja mä valitsen nyt täältä tän ja se ei tietenkään tuu se. Kato, mitä se jopa tuli. Otetaan voitot talteen. Don't push too hard, eiks niin sanota? Noni. Kato, ai. No nyt se aika, nyt se pyörii aika pitkään ja kävi aika lähelläkin jopa. Tää on tämmöstä selittelyä. Hyvä. Tuplataan ja nyt se tulee tosta. Kato, jos se menee yhden kiekan, niin se oli hyvin lähellä tossa noin. Eikö se tekee tämmösiä minivaelluksia? Joo. Onkohan tuo joku kiinteä kela vai onko se niinku vaihtelee niitä ihan huvikseen, mitä sieltä tulee milloinkin? Nyt ollaan siitä missä hetki. Noin paljon oltiin voitolla. Pidän vain juosta pakoon sen vapaa pelin jälkeen. No kai me toi tuplataan ja pistetään keskelle. Voi tullakin. No niin taitaa tulla. Eikä tullu edes se vihreä. Uhuh. Ihan
Ai. Jatketaanko tätä vai vaihdetaan? No jatketaan vähän hetki vielä. Semmonen joku 15 ainakin. Joo. Joo. Olis talismaania ihmeessä voi kokeilla. Muistelen, että sitä toivottiin tuossa taannoin. Vähän tulee noin heijastukset ja muu. Tai jotenkin joku valo tuolta loistaa. Vähän semmonen häilyväinen toi kuva. Kato, nyt se ei voinut tulla. Miten se nyt noin? Se olisi tullut 15 sieltä. Ihan hyvä suunta. Kokeillaanko me nyt sitä tätiä sieltä keskellä? Ei se nyt tule. Älä sano. Ei tässä matkalla, se tulee nyt paljon nopeammin. Niin se tuli joo. No, vaihdetaan nyt siitä talismaaniin sitten. Missä se menee? Super Rulettikin olisi kiva peli. Sitäkin on joku maininnut. Katsotaan. Sitä voisi pelata kyllä ihan omallakin videollaan. Milläs paraksi on vielä pelata? 50. No, eukalla muutamia 50 sitten. Jos imee kovasti. Tämä se imee. No niin, tietysti. Onnikissa tulee onni, onni, onni. Ei edes kiusotella. Katos. Kyllä mä näet kiusotella joka pelissä. Mitä tämä tälläinen on? Kunnes ei sitten edes kiusottele yhtään mitään. Apilakin antaisi ihan sieltä kympin, jos tulisi. Se on tuolla Eukan patilla ihan hyvä symboli. Eikä! Et tullut. Voi tulla, voi tulla. Tai sitten ei. Ehkä tulee, ehkä ei. Oi, mutta kaivo pelasti. Päästäs nyt tuohon rulettiin joskus. Meillä on ollut vähän huonoa tuuria sen kanssa. Se ei oikein ikinä päästä sinne. Silloin kerran Jyväskylässä, kun se päästi, niin mulla se kuvaus jotenkin meni pieleen. Sitäkään ei saatu kuvattua sinne. Muistan sen edelleen, mikä se oli 2016 vuonna. Että niin usein pääsee siihen. Hei! Uhu! Meikäläisen. Annas nyt joku voitto sieltä sitten, edes pienikin. Näyttää hyvältä, nyt vaan kolikkoa taulu täyteen. Uhu! 4. Hyvä homma. Kulhän. Sehän oli aika hyvä. Ah, leppikset. Joo. Ja se omansa ottaa. Huus on taulussa. Se on tosiaan näppärä kymppi, jos se olisi. Ei voinut tulla. Mä oon antanut edes kolikkoa sieltä. Ah. Oletko vaan tällä eurolla, vaikka sä menestät? Niin on. No, mutta se on... Silloin kun tulee, niin silloin tulee. Katsotaas nyt, miten tässä käy. Pistetäänkö 50 sentillä 2? Se tulee. No nyt se tulee se super. Onnikissa tai... Kato, no just näin. Ei. No niin, et on vimppi. No niin. Anna tähti siitä. Ei. Nyt se onni tuli sitten.
Joo, ei tämmönen päivä tänään. Joo. Veikkaus vei. Kyllä. Joo. Jos nyt sitten ensi viikkoon taas. No niin, moi moi. Moi moi.